Joo, Aunakin keskusta. Tässä yritän Kotrikasta näyttää. Kauniita paikkoja täällä on. Sakot tuli kyllä tänään, mutta ei oo täällä Aunakin sisäpuolella koskaan tullut. Kauan oli päivä, kyllä päästä sitten. Joo. Tää on niinku Noppala, jos mikään täydystö, niin joku, ei minä muuta enää. Noppala puolta niinkö. Rikkaiden paskiasten puolia. Noppala, joo. Tuossa on kyllä sitten nyt tää ja noin. Tää on mukavaa. Ruuhkaa juttuu. Jotain, että se onnistuu. Nää telineestä tää puhelinta koko. Se ei välisee vaan. Kädessä oli väli. Oottaneita on. No miljoonia. Minullakin. 1 miljoonista. Voi paistua minkään ojat ei ole. Aunakin keskustaa. Mä tykkään tästä messusta. Tää on hyvä messu. Täällä jätän skootteria, ei skootteri paikalle. Kesiltetään, anteeksi. Anteeksi meitä kai, kun ei huomannut. Nyt suoja sieltä. Onko tuollakin lapsi ylittänyt? Otetaan. Sitten näkyy taksi. Ja kyyteen näkyy. Täältä tämmöstä matorallia aina. Aika yhtä pahin. No niin, tossa oli niinku katsoa väärin. Siinä menee ketjuun. Ketjuun meni se. Eikä, oliko saivat tämmöset kännykät kuvaukset. Suomessa pitäisi olla handsfreenä ja kaikkea. Ei ole kännykät ole. Ai haista. Tää on ihmeellinen. Mutkaakaan venyttää. Mennäänpä sitten kanssa ohi täältä näin. Meidän skootterin etuja on nämä veitsi tässä. Sitten pitää pysähtyä näkin. Vihdoinkin. Ei taas. Maasako käytään. Aunakin keskustaa. Tällä puolella me kerrotaan. Mä tykkään tästä. Ei tää rauhallinenkaan oo sillä liikenteen suhteen, mutta rakastan tätä kaupunkia. Se on ihan jota minä harrastan. Mutta nyt minun täytyy lähteä hakemaan kaverini jonnalta Äpinälän pois. Moikka!